No niin, olemme Harjun urheilukentällä. Lämpötila on plus 10. On niin lämmin jopa, Johanna Leivonen. Monenlaista puuhaa on ollut tässä ennen kisoja. Jopa epävarmuustekijöitä on ollut liikkeellä. Kerro vähän tunnelmiasi. Nyt kun kisat vihdoinkin on käynnissä, niin onko jo helpotuksen paikka? No tavallaan joo, kyllä helpotuksen paikka on, että tietysti tässä on vielä tiukimmat kisapäivät on vielä edessä, mutta niin se, että ollaan päästy tähän asti, niin on kyllä jo tosi hieno juttu, että kun miettii, että alkuun piti olla kesäkuun puolessa välissä kisat ja sitten mietittiin, että mitäs nyt, että peruutuuko kokonaan ja löydetäänkö uutta päivää ja sitten siinä tuli vähän kaiken näköisiä erilaisia ulkopuolisiakin tekijöitä, jotka vaikutti sen päivän muotoutumiseen ja sitten se viimein vihdoin löytyi täältä syyskuun puolesta välistä tämä päivä, niin onhan se hienoa, että nyt nämä kisat on käynnissä, että nyt nämä oikeasti on toteutumassa ja ollaan niin kuin tässä pisteessä. Ja täällä on huippukuntoisia urheilijoita nähty tänään. Tuntuu jopa siltä, kuin sitä huippukunto olisi säästetty nyt Jyväskylään, eikö näin? No olisiko se nyt se kuuluisa, että kun kisoja on vähän, niin se kilpailumotivaatio ja kilpailu, niin kuin semmoinen fiilis kasvaa ja sitten ihmiset saa siitä sitten enemmän semmoista boostia tähän. Ja kuitenkin on sitten vähän semmoiset isot kisat niin kuin ensimmäiset tälle kesälle, että viesteissä vähän päästiin jo maistelemaan niitä SM-kisafiiliksiä, siellä oli hyvähenkiset kisat, mutta sitten se, että säkin saat kuitenkin sitten itsellesi ja omia ennätyksiä ja omia lajeja ja omia suorituksia, niin onhan se aina vähän eri tilanne sitten kuitenkin. No niin, nyt kun me juttelemme, niin on torstai, huomenna on perjantai, sitten on lauantai ja vielä sunnuntaisi pitäisi kestää. Mutta kyllä me kestämme, Johanna, eikö vain? Totta kai me kestetään, ei mikäs meidät tästä nyt enää syrjäyttää, etteiköhän me viedä tää nyt ihan maaliin asti. Hienoa. Tsemppiä sinulle. Samoin. Kiitos. Kiitos. Iitta Leppämäki, sulla on kukka kädessä, joka ehkä symboloi sitä, että oot saavuttanut jotakin merkittävää tänään. Joo, tänään tuli yksi kukka, eli kolme loikkaa. Sinä oot loikkinut myös tuolla maailmalla menestyksellisesti. Syksynä Italiassa ja siellä voitin kolmiloikan Euroopan mestaruuden. Ja pituudessa tuli hopeaa. Pituudessa tuli hopeaa sekä sadalla metrillä tuli myöskin siellä hopeaa. No niin, aivan mainio saavutus. Mitä aikuisurheilu sinulle tällä hetkellä merkitsee? No itse asiassa urheilu on ollut aina mun elämässä mukana. Että voin kertoa, että varmasti alle kouluikäisestä saakka olen urheillut. Ja se on minulle elämäntapa. Ja siihen on oikeastaan tässä Jyväskylässä aika hyvä syy, että minun serkkuni, tämmöinen legendaarinen pesäpalloilija kuin Eino Kaakkolahti, oli tosiaan, niin asuimme tuolla maalla ja hän järjesti minulle aina, että meille, minulla oli myöskin veli, niin noita urheilukilpailuita ja sieltä se lähti se kipinä. Liikunta, lepo ja ravinto, ne pitää meidät terveenä. Kiitos todella paljon. Jatkuuko kisat vielä? Jatkuu huomenna 100 metriä ja lähdetään taas juoksemaan. Tsemppiä, Riitta. Korhonen Suomenjoen Vasaamo. Minulla on täällä haastateltavana Senni Sopanen. Naisilta ei yleensä saa kysyä ikää, mutta minä kyllä nyt kysyn, että minkä ikäinen sinä, Senni, olet? No huomenna minä täytän 93 vuotta, siis 11.9. joka on hyvin kuuluisa ympäri maailmaa tämä päivämäärä. Aivan merkittävä päivämäärä, 11.9. aivan niin. Onko se niin, että sinut on tämä urheilukipinä purrut aivan niin kuin totaalisesti, että sä et ymmärrä lopettaa? Kyllä minä lopetin välillä. Olin melkein noin 5 vuotta ollut. On ollut kaikenlaista sairautta, mutta nyt tunnen itseni jälleen terveeksi ja olen äärettömän iloinen, että pääsen vielä tänne kentälle tapaamaan tuttuja ystäviä.
ja kilpailuja. Iloitsen heidän puolestaan ja kyllä ajoittaa itsekin vähän osaa. Kyllä mä pidän sinut niin kuin liikunnan suurlähettiläänä mitä suuremmassa määrin. Ja ymmärsin, että myös televisio on sinusta kiinnostunut. No joo, eräs kansanedustaja soitti tammikuussa minulle tämän vuoden tammikuussa ja sanoi, että hän, mä tietysti olin hämmästynyt, hän sanoi kukaan on. Mä olin hämmästynyt, että mistä hän on saanut mun puhelinnumeron ja yleensä tietää musta jotain. No juu, hän kyllä kertoi sen, mutta en mä pannut mieleen, että no se oli ehkä siitä, että mä olin ollut viime vuonna syyskuun alussa Venetsiassa Euroopan mestaruuskisossa. Edellisen vuonna olin Malagassa maailmanmestaruuskisoissa 90-vuotiaana ja näin tämä oli kirjannut tämä tieto ja hän halusi ohjelmaa, jonka nimi on yli 90-vuotiaanakin voi vielä kilpaurheilla. Ja niin minä kyllä lupauduin, koska tiedän, että meitä yli 90-vuotiaita naisurheilijoita ei ole kyllä. Ja se tapahtui nyt sitten elokuussa tämä haastattelu televisioon. Aivan ainutlaatuisen mukava kuulla. Senni, mitä parhainta menestystä toivon myös jatkossa Suomen aikuisurheiluliiton puolesta. Kiitoksia oikein paljon. Olen todella iloinen, että pääsin tulemaan tänne Jyväskylään tapaamaan tosiaan näitä ystävätuttia. Ja minulle tämä tällä hetkellä on tämä urheiluelämän ilo. Sosiaalista elämää mitä parhaimmassa määrin. Kiitos. Kiitos.